Oliko meillä jotain veteraani, amatööri, normaali? Ei varmaan alle normaali aina, vai? No ei sit siellä, ei se ole sit semmoista läpihuutojuttu, kyllä siinä täytyy vähän jotain vittuiluukio. Eli normaali vai? Normaali kai veteraani, pumpi vaan. Mä otan veteraani. Ihan vaan vittuilla. No mehän ollaan veteraaneja. Me ollaan veteraaneja. Hetkinen, kun se yhtäkkiä katoo, mä juoksin eteenpäin, sitä halus kääntyä kattomaan jotain. Aivan. Niin kuin me oltais sit näitä nähty noin 4 miljoonaa kertaa. Täällä on asaippua menossa. Kyllä. Siellä on joka jippoja kehty ehkolla ja nyt vähän coverillisesti rangaistaan. Vähän taputellaan kepillä. Niin se on nauloja pyskys. No. Oli ajoi karpeen syvä lähiova Shevan silmistä. Luulis. Se on hieno, meillä yhtäkkiä kaikki vaan katos. Juu. Hello. Niin, se katsoi niinku se muija silmiä, mun lähikuvani oli mun satana omasta perseestäni. Ois ollut tän muijan perse... No! Ai Ella, iskä sä ippuu. Se oli hyvä vai aloittaa toi kamerapänni. Destination coordinates. Town square's up ahead. Go through there. Alpha team's waiting at the deal location. Ei sillä, mä valikkasin. What do you know about Uroboros? Kää kielikkä Urosporoska olisi oikein esuskella. Something about visions of a doomsday project. Doomsday sounds about right. And apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He is our only lead. Irviniä eksimässä. And be careful out there. No shit, Sherlock. No joo. Siinä on joku yrittänyt tehdä kebappia. Ei oo vaan onnistunut. Vähän se on joku mulle... Kyllä. Gekko shish ebab. Aha, nyt tapahtui jotain hauskaa, sä yhtäkkiä varppasit sillai huomattavasti toiseen suuntaan. Joo. Laatikko! Ai se on murunut, mä jäin vähän jumiin kohon. Millä? Ai, okei, se on sit se ainoa laatikko, mitä ei voi rikkoa ilmeisesti. Joo, pahvi ei saa palasi, mutta puun saa. Täällä on yritetty taas kebappia ja vähän epäonnistuttu. Mä lainkoin niin paljon asiakohtaisia ylöspäin, että nää hajokekkavat laakeot näyttää borderlines grafiikalta. No sanotaan näin, että se on vähän sellainen niinku, missä ne laatikot on, niin mun se on just semmonen, että se on vähän niinku obvious, että missä ne on. No joo. Kasvi. Onks sä koi? Millä muuta kertaa käytettiin tässä korotus? Mun täytyy nyt tarkistaa sekin ennen, kun jossain keskellä taistelumalla. Ai juu, mä en muista enää. No ihan hyvin silläkin, ei voi toinen vaan juoski saakana alueen läpi ja avata. Joo, toinen on se jossain kentän alussa hakkaa ensimmäistä laatikkoa rikki ja toinen on se, no niin me mennään jo pomoon. Juu. Se on kyllä erittäin pahe kuin makaakki kämäys. Lonkeroks aikana. Tää on aika ekstreme orgaanisviljely. Nää on näitä, mitkä menee tuonne Euroopan alueelle ja sit ne on hyväksytty. Ne on testattui. Ja on Jeff Bezos pääsee valkaan. Niin viljellään köyhemmässä ansaosassa. Mies kehdä pelkoja, kun meillä on miljardi afrikkalaista. Olis käs hei se Skagger melee One way to find out. Nelosessa oli mu. Oi vittu. Se vähän varppas no, päällä. Mä voin sanoa, että tää tähtäys oli sit just semmonen, et... Hei! Nyt jo upäivä. Hei pois.
On käs melee skageri. Jumalauta. Jump, jump, krallallalla. Vittu mä menisin ampuuko hiiren, mutta mä vinkki. Kuuloppaa kruunuikkalla vai joskus? Jump, jump, krallallalla. Vittu mä menisin ampuuko hiiren, mutta mä vinkki. Kuuloppaa kruunuikkalla vai joskus? Ne on vähän erehtynyt siitä, että niin kebappeja kuuluu tehdä. No on kyllä, pahasti. Tää on ikälejälain lihamar, etkä se aikana ai, vaan riippuu joskään. Käy kyllä vaan muiskaa, mulla on koi helväkin jäsiärmäätti. It's a surprise tool that will help us later. Joo. Viimeisessä pomos saadaan hengiltä ja poistutaan täältä kentältä, nyt meillä on vieläkin se sama satana granaatti. Sillaisi näissä peleissä vittu aina menee. Oi vittu mä muistan, mä vihaan. Tässä oli joku kohta, mä vihaan sitä ihan saatanasti. Punainen risti ei tullut tänne, joten nyt me katkotaan päitä. Kyllä. Saatana huonaa apuva, eikä sä koli tummelia. Jos on Kelas työntekijä. Kyllä. Siinä lähti asumistuksessa. Blorp. Blorp. Aaaaaa! Sitten nää niinkä leikkausmenoja. Ja nyt se näkee meidän yllätys sieltä ikkunasta, muistaakseni. Joo. Ja... Joo. Mä muist millai tää nyt sit mentiin, mä en... Sit on hetki aikaa, mutta... Me etikin vissiin köniin noin huonealueen, että unelekejä ja... Vaan elää karpeeksi pitää. Joo, niin mäkin muistasin. Oi vittu. Mikä pidempään ne pysyy tuolla, sikä onnellisempi mä oon. No vittu mä olen sit niin huono ampuu headshotteja, kun yksikään ihminen vähänkään... No perkele, no niin sieltä tulee katostakin nyt tavara. Noniin. Ai perseen sut, satana lakkaa. Helvetti panemasta mua korvoa. Toinen on granata! El granata! Oi, se oli sinä! Sorvi! Me halutaan varmaan yläerkaa. Ei me haluta yläkertaa! Ei me haluta yläerkaa, ei olla erkaa. Me halutaan ulos! Me halutaan ulos! Mahdollisimman paljon ulos! Oi voi, oi voi, oi voi, oi voi! Isolakana osakko muu. Mä löysin kaveri, millä oli jumalaton kirves. Mitä tehdään? Hymyile silleen. Kusipäät. Tää meistä. Spreijais vähän... Mammui Estebaani äskettäin korvaa ja se toi... Oi, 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 alas, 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 alas! F-nappi! Oi vittu siinäkin! Homo! Oi vittu, mä vihaan tätä ensimmäistä kenttää. Tää on niinku ihan... Tää suolesta! Oletteko te nyt varmaa, että meiltä lähti henki? Me käy kyllä vissiin pyörii sillai vähän ekäiseskin samaa suuntaan. Mä... Tuo... Jäi vähän jumiin siihen... Fame Crainiin, mitä... Se oli niinku... NS mukamas helpompaa. Mä tuun... Joku kusee! No silt se kuulosti, et se sano. Mä otan kanssa siitä vähän pat... Eikö sulla... Mulla on 41... Eikö sulla on 41 vittu? Kuolo nur... Siin televisio on siinä laakeossa varmaan lisää. Kai mäkin tuun suttaamaan sieltä ikkunasta ensin, kun se on niinku... Ja tuun läpi. Mä en voi olla uulamäkin. Mä en voi olla uulamäkin sikä ikinä uutuu. Ai se... Ei osaa ikään nyt kämpäs toi. No esimerkiksi, se oli kanssa hyvä idea, mutta toi... Oi vittu! Oi vittu! Ah!
sieltä tuli... Eiku, ei, mä en halua nyt mitään, voi vittu irto. Ei, saattaa vittu väärä nappia. Ai ai. Jumalauta, tää meni vähän pipariksi taas. Voihan vittu nääs. Mä yritän nyt päästä jonnekin vähän selkeämpään. Perkeleen hampuusi kuole. Oi! Mä löysin kaveri, millä oli vähän semmonen järkyttävän kokoisempi kirves muuten. Joo. Ei mikä vittu, mulla oli animaatio jo. Joo. Se kuuluu ja se saakana... Joo, se kuuluu. Mä näin, kun sä niinku ruskut sitä mun hanuriin suurin piirtein. Oi vittu. Damn it. God fucking damn it. Muna. Ei, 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 ei! Oi elementti vittu perse! Tyrpä! Mähän pääs karkuus tämä... Ai vittu! Ei saakana! Mä oikein ollaan vahaa saakana seikkaamassa tää kyypi ois. No jos tää hyvä haetaan, se kirvestyyppi tuli just kattoo meikäläistä. Ei jumalauta. Miksi tulee vai? Nyt vissiin mä oon ihan varma. Take cover! Oi jumalauta. Oi jumalauta. Hyi saakana. Me mentiin joku satana appelsiinikojuta. Pilok toinen vetää singoon. Oi hyvä jumala. Täytyykö me vielä juostakin sinne sit? Ei, lue kiitos. Ei. Oi helvetin kiva, että se loppu. Oi vittu, se oli aivan perseestä. Hyi vittu. Hyi saatana, että oli hirveä karkkaa. Jaha. Sä löysit sen nyt itse satana. Mä löysin sen napin. Vittu. Ai säkö kyli. Kai luulet kulevas. Voi, ei eiks päässykään yli. Rie! Ai se lähti tulee uudelleen, no päästetään nyt tällä puolella se. Hankakuu. Vajaa! KO! Mä haluaisin tietää, että mä ymmärrän, että se ruumis sulaa tosta, mutta mihin se putkitongit tai ne mahto meni? Mihin se vaakkeet meni? Nimenomaan. Paitsi nyt kun sillä sekunnilla kun sä menet sinne, niin sillä sekunnilla tän hyökkää joku. Niin se on aivan mahdollista. No niin, se sun takas tulee nyt sit oikee. No niin hyvä. 30. Osuik vissiin hirveeseen ilmasta. Joo, mä huomasin. Kuuli vaan ääni. Oikeesti jumalauta. Tällä tää. Sä otat peleissä se, menet hiippaan, sä otat sen optionsi, että sä... Tuleeko sä sieltä yli vai et? Ei, toi oi. Ihan aine. Mä kysyin siltä se, että tuleeko se yli mukaan, ei se vastannut mua. Ihan oma aika oli hiljaa. Ne, ois kuulunut vastaan. Ei vittu. Mitä vittua? Mä luulin ampuneen sitä päähän. Nyt mä ois kammuin sitä päähän. Kammuin sitä perseeseen. Nyt se ainakin katuu kaikki elämänvalintoja. Ai sieltä tuli Esteban. Oho, se meni yhdeltä. Joo, kattelikas täällä on. Tarvitsä sä pistooli kuteen? Enpäs katokkaan. Ai sä eläk vielä? Joo mä... Se... Mitä? Jumalauta. Mä oon mukaan jäkää päähän, se väki suurin piirin käy kaaperin valki ja sit mä puuakin sitä vielä päähän ja... Siksi se nousi vielä. Mä muista muijaa siinä niinku ihan satana töikseni.
Vittu, mä olisin oven vieressä, mä ajattelin, et spämmää. Ai, tää on tämä nyt. Gotcha, bitch! Se on se ainoa vaalea nainen koko tällä alueella. Juu. Hyvä kysymys, millähän se on tän päässyt? Ai se on joku. Saakana. Lähekyskyäkö iä kai hyväkö eväisyys ihmeen? Jossain päin maailmaa. Sä, mikä? Käviks se päälle? Kävi. Ei, se ei... Mä joudun ampumaan sitä olven erikaaksi uoli. Veteraan difficulty. Hey, what's wrong? Be careful, they may still be here. Soi ja maika loppu. Ai, ai, ai. Mä en voi tunnistautua täällä. Porkkanaksi. Huono wifi. Kyllä. Hoiralla on nälkä ja mulla ei oo maapähineen levikäksi. Se haluu vain ainoastaan vegaanista ruokaa. Kyllä. Hashtag vegan dog. Oi! Saakana Squidward. Pikku siihen meni pakruunaa. No ei joo! Tulee, tapa tulee, tänne vaan. Mä ajattelin, kuinka monta satana naamaiskuu te niinku tarvitte? Mä tulin siihen muija ahdeensa ymmen. Sappasinko niin patruunaa? Ai se kuoli. Tällä ei by the way. Mä ammuin ohittaja! Se tuli... Kävi iholle! Satanan perkelee. Joko sä kuoli? Et? Joka sä viikkisit? Oikeesti, se takaa tulee kaveri vielä kirveä kanssa. Se oli niinku melkein sun kimpussas, mut ei ihan. Joko sä kuoli? Ei, nyt se kuoli. Yks se vasta. Jumalauta. Ei mulla nyt enää pistoliluote ollutkaan, kun me sen muijaa törmättiin. Se pistoliluodeista. Nyt täytyy vähän hiila, muuten käy väärin. Jumalauta, nyt saa riittää. Perkele! Saatana. Ei niin sappasinko uulia on ihan hirveesti skenää. Toi, odotas vähän, mä katon kun... Mun viimeisen healingi... Ai, ei, kun nyt annat sen olla nyt vaan siinä. Mun viimeisen... Mä oon vähän paremmin istumaan sen. No niin. Kummas se nyt sit on? Se on niin paljon kuin kolmonen. Eli, jos paskaus on tuuletti meidän kolmosta... Vähän erilaisemmat seksifantasiat U3. Kyllä. Ja aina saa ihan itse ovikelle, mikä se on. Joo. Mä väittäsin, että terveystarkastaja ei ole käynyt näissä tiloissa ihan hetkeä. Tai jos on, niin se on syökin. Sieltä paluu jotain uroporossia tuolla katosta. Kyllä. Urosporo erikkeikä. Kyllä. Urosporo. Ahaa! Se oli se kerveyskaraska. Ei ihan hyvä, eikä se ole käsvaiheessa peliin noin niinku lapasekeekki upgrade. Joo, ihan oli on, ei ole ihan niinku vikaalle. Joo. Ei löydy backruunoika, niin saa sitten edes vähän lisää sillä. Se on mikään muu, kun sulla on niitä jotain bullet sponge vihollisia ja sit sulla on se 5 panoksen lipas. Joo. Hei. Ois ahkää demon kartapeis Big Tag, mä ehdin mekää cheatin kupakin. Mä en tiiä. No yritän. Kyllä me sit kuollaan. En mä muista sitkään loppuun tähän. What is this? Peli läpi. It's dead regarding the deal. I downloaded it from their computer. Ai jai, downloadas laittomasti tavaraa. You wouldn't download a car. Hey, hang in there.
Vittu mä kuulen sen musiikin mun sijaossa, niin siinä saa kannattaa PSA. Vittu se ei satana ikinäkään unohdu. I saw someone, but they ran away. Kurt, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away. Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility. Copy that. Mutta tää kyllä semmonen Resident Evil, tätä on tullut pelattua niinku ihan saatana törkeen paljon. Tässä varmaan hommat nelonenkin jossain vaiheessa. Tuolla kaverilla meinaa jossain vaiheessa käynyt kattoo, mä vittimen lähelle, että se lopetuu, mutta se nykii polvi koko ajan. Ainakin mun ruudulla se näkyy siltä. Tuo tähän sitä se polvea. Jos mä ammun siellä polvea. Ei, se kyyppi, joo, se heiluu. Silloin jatsi päällä. Silloin jatsi päällä. Jos mä puukasin vähän. Ei se. Se pää vaan heila. Joo. Tää on bobblehead. Bobblehead. Pimiaikka. Mä sitä polvea jostain. Se ei, polvi häirittee. Se ei välik meistä. Bitch. Sille... Ei sille twitsannu. Se avas... Ei, mutta se avas haara sekin. Lord. Helppo tapaus. Kyllä. Vähän oudompi kinkky. Voi vittu. Vähän tulee puu olla pääsivuun. Eli tää oli semmonen joku... Sitä täytyy vaan juosta karkuun ja... Ja. Se oli vissiin... Nää pystyi laakamaan. Ja sit nää jäi siihen vissiin ja ne pystyi ampuu ja... Se oli vissiin sillä lailla, kämmenen piki laakaa siihen ja koisin pikään juostakaan boileriin sisään. Ja houkutella se sinne. Sitten ääntyy ja ampuu aasopullo ja koina akivoikka ja masina kosa ja koivakkavaski ei eräy tiimiavereen hengiltä samalla. No niin, oikein mahtavaa. Mä tiedän millä tässä käy. Mä otan ton kasvi tosta. Tiedätkö me kuuluu molemmat, jos se tulee tähän, niin sehän voi hyökätä toisen kimppuun. En muista. No katsotaan kun mä perään se lähtee. Mennään sille. Joo. Avain! Niin juu, ei se kuulu, sehän kuulee vasta, kun mennäänkö ovelpäin vai? En mä tiedä. Eikö, tuliko sieltä ovelta sit jostain vai? Aa, näinkin saa laakaa, eikö lähteä? Okei. Okay. Näinkin, eikös? Se olisi liian helppoa vai? Niin se hyökkää jostain täältä. Oksentaa itse tuolta niin, jostain katosta läpi, niin kuin joku niin, paraski... Kais kuulu käsää jossain. Niin, paraski Dead Space. Joo, kyllä. Dead Space ja seinä vaginat. Joo. Tentaakkeli hirviö from Asia. Hei, me ollaan japanilaisia umpi. Oi vittu. Niin mä tunnistaudun japanilaiseksi. Noniin. Se oli sun ensimmäinen virhe. Joo, nyt mäkin tajusin tää mun... Tää mun... tää mun... Tiedätkö noin pakruuna uluis, mikä nää ampuu nois aksiineis? Toi, sano sitten koska. Pull the lever! Mä sit painoin just kun se räjähti, noni. Ai se käykin äräykkää vielä koisa erä. Täytyy kai. Meinaatko, että joku Resident Evil-hirviö kuolis ensimmäisestä yrityksestä? Hyväs lykys, me juostaan tässä vielä satana 4 kertaa ympäri ja odotetaan, että se satana grillaantuu. Ja sitten tää ottaa radioyhteydet johonkin vitu company C-hen, mikä sanoo, ajella pian tulos, yrittäkää kestää. Niin kuin meillä on mitään muuta enää kuin Chrisin pippeli ja mun satana helvetti kuukautiset. No me ollaan ihan pian siellä, satana. Mä heikän sekä vihollisia puu-aukis upeilas aikana. Joko? Ei. Ei se punokki se aasupullo. Oi vittu, no käräytetään silti. Fake. Älä. Oi vittu, mä käänsin jo. Oi vittu.
Eikö, kato! Kävi, olisiko käynyt uuri? Se jäi siihen nurkkaan jumiin. Meillä kävi muuten se pienalainen. Mä ajattelin, no niin hyvä, mä tapoin meidän. En tappanut. Joo, se yritti vissiin lyödä sua, koska nur alkaa, se saati tuolla vivulla, mutta ei se päässyt siihen nurkasta ohi. Hävi pienenmuokoinen mäihälöinen. Joo, tää on just näitä meikäläisen mäihälöisiä. Tää on just semmonen, että me taistellaan tää pomoa vastaan. Sitten kysyt, millaisen sä tapoit. Mä painoin vahingossa granaattinappia ja se lensi just sopivasti reiästä sisältä. Koska näin siinä välillä käy. Pim pom! Kolmas kerros, kahvin keittimet ja trimmerit. Kuteekin mieleen, kun Jim Arimio oli just third floor, menswear. Joo. Niin tää oli tää huone. Tää on se yksi chapteri huone, mihin mä niinku tuli aina tänne hakea kaikkia tussareita. Niin tässä sai se SMG. Joo. MP vikosa. Joo. Ja sillä sai tehty ihan jumalattomasti rahaa, ainakin silloin sai tehty. Sitten mä en voi ottaa sitä, koska mulla on niin paljon sotaa tai pistoolikuteen mukaan. Aikoi chapteri vaihtuu. En oo pääskään luuttiin ikäkään huone. No hieno, sä löysin jonkun satana vanha IBM. Oh yeah, aika käykää peittiä. Mä piiritellen tässä näin hetken, niin sit voidaan mennä. Chris to HQ, do you copy? Windows 3.1 ajetta. Joo. Täällä ei toimi pasiansi, voitteko antaa mulle ohjeita? Nyt siinä tuli siinä heidän ruutu, mä en tiedä mitä mä teen. Yrikin äydiskään miina haravaa. Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone? No, vähän vaikka ehkä ei edeskään muusta ollut mikään hyökyä ollut perikään. Jännä silkeä me alun perin pelillä pistoolella pärjäkkiin, mutta sit käydäks sotilaskiinni konekuliaseella ei pärjännyt. Joo, meillä oli joku puolityhjä pistoolit ja 200 vanhaa keittiöveistä, me päästiin vaikka kuin pitkällä. Joo. Sitten nää on vaan built different. Kyllä. Oh jes. Mä valittin muuten hyvän kohdan sit hypät alas. Mä voin sanoa, että muutama sentti toiseen suuntaan, niin olisi tarvinnut hypät enää mihinkään. Käykö nyt päästä koskapuun? Oi voi! Siellä oli kaksi! Ei voi sanoa, ettei have a cave troll, kun niillä oli joku satana... Oi vittu, ton rivan näköinen koira! Oh. Jumalauta. Ai vittu! Olemassa. Nyt se kuoli. En voi sanoa, mutta tulee korkea aikakin. Jaha, tää on taas näitä. No, hei, ihan oikeesti. Täytyy tulla samaa kohtaa, täytyy. Ei voitu niinku työntää tuolta toisesta päästä. Se olisi ollut apua loogisempaa, kun työnkää sieltä toisesta päästä. Siihen mäkin niinku menin. Mä ajattelin, että okei. Hei, checkpoint, kiva. Tässä oli joku systeemi. Halutaanko me rikkoa nää? Sieltä tuli joku... Sieltä kai skulkoi... Sieltä tuli saakana kuorma-auto ja meidän käy kyllä ampuu noin kynnäreikkaa, joka ei se kuhoku. Milas me tää halutaan tehdä? Varmaan mennään kohon ja ylläkykään ja epäonniskokaa yhden erran ja sit tehdään se. Yhden kerran. Niin. Okei, tehdään sellainen. Mulla on submachine gun, en mä hirveen monkaan erkaloja puhua. No, mä äkin neljä pakranaa. Toi, katos piruttas missä mä olen.
Mä en kerinny hyppäämään sillä lainkaan. Ai! Nyt mä tulen. Ai ei, paha alana. Mikä on lapio? Mihin sä mä katsoin, missä lapio kaveri lähti yhtäkkiä. Toi oli vasta toinen, niin emä ammui. Sillai! Moi. No! Mikä nyt vie? En mä tiedä. Satana luotiin ainakin imees. Perkän niinku vammanen vanukasta. Mä annoin sun nyt spämmistä, sä halusit. Mä menisin just sanoa, sinunka on poistettu puheluska ja peliskön. Something's coming. Watch out! Oja vittu! Hyi. Ei. Mä oon tullut pistoolin nyt vaan, saatana. Tää on just semmonen peli, mikä... Mä just sanoin, älä nyt sano, eikö se ihan joo puu ole enää. Se, niinku kaikki tässä täällä vaikeusasteella vaatii niinku enemmän. Jopa ihan niinku siis noin peruskritterikki vaatii enemmän kuollakseen. Joo. Otto! Totta! Ai rotta kuoli. Toi toinen vetää tota turpoa. Laukka! Gotta go fast! Gotta go faster! Jumalauka. Silloin tuli persiijalla. Mikä... ihmiset voi olla? Mikähän kaveri duunaa? Ai se aiski, että mä kähkäsin siihen. Joo. Niin. Nyt vähän kiinnostaa. Niin! Mitä? Nyt on meiningi. Mihin helvetkin se luulee menemässä? Kaveri ampuu täältä katolta ja... nää on vissiin immuunei vaurio silloin, jossain animaakin. Mä ammuinkaan jäkää... seikkaamaan erikään pää, on erikki nostaa noikki vai... Saatana homo. Oi vittu, mistä lentää tommonen... Ai säppäs tulee siit kylti ohi! Ai perse! Ei mik... Ne on käynyt ylhäällä nämä jo. Mistähän se oli tullut? Ihan hyvä kysymys. Hiila vähän. Mä yritin pitää tuota satana vitu punkeroa vaan pois mun... Oi vittu, mut oli sit niinku just turpas sit lataamaan, oikein hyvä. Se kaveri meni takaisin lattialle. Mä ajattelin, kuinka paljon sua hän niinku täytyy ampua? Satana, tarpeet. Perkelee sontamuna. Peli päätti, te olitte liian neroite ja omaks hyväksi parhaaksenne, että toi tehdään sellainen, että toi... Mikä vittu? Niin se mun puu ei osu siihen. No niin. Ammutaanko me se tästä vai avaaksä se portti? Mä ajattelin olla porki ja saa meleekkää äskäsi. Okei, mennään meleekkää äsken. Come here, let's melee, together. Häjää! Häjää! Mä saa! Oho!
Tää oli niin hauskan näköistä kuulla, että mä en vittin edes keskeyttää tätä äsken tästä tapahtumaa. Vittu mä oon joku se. Ja? Oi vittu, mistä toi tuli? Mit? Satana. Oi vittu, Private saatana. Dickens. Ben Howli, hyvä. Mitä vittu, kuinka mun niitä tulee? Satanan paljaan. Machine gun. Joo, en mä ruvennu enää. Ei paljon tehny mieleen enää ampuu pistoolin sellas, kun mä näin mitä sieltä tulee. Se tuli tuolta, se saatana moottorisaha jätkä. Tässä suoraan ton vihmää kato. Niin mä nyt mietin, että otaks mä suoraan vaan hauliko, ja kun se tulee, niin mä rupean vaan saatana sutimaan sitä niin paljon päähän kuin saatana vähänkin. Aikkeli, jos sä aika vaan se forki. Ja juoksee ihan jumalaton munaraviin takasi. Joo, ja mä suihisikään päähäkällä iväärillä, ja sit kun se menee noikke tynnyreiden ohdaan, saa ne kynnyrit. Okei. Niin mä ammun tynnyrit. Joo. Ahaa, okei. Okay. Joo, mä otan hauliko. Wish me luck. Whatever works. Kun mä juoksen takaisin aluksi, että mä tuon jotain vasenta laitaa, vai oikeat laitaa, vai... Ei oo mikään väliä. Okei, kuha vaan tulleen takaisin. Jos halukkais min maassakaan, niin olisi sellainen hiljaa, että sä voisit aina melekkää, kun se horjahtaa, mutta... En mäkin jaho millaikään mahkaa mennä muukin. Voi vittu, jäkevät. Ja kuljetko sä ädejä? Mä muistan vaan, että tää oli se kaikkein paskiosuus. Oh, fuckity fuck fuck fuck. Hello vittu, there! Vittu, että yhtä psykoottisen Vilma on. Oi vittu. Yeah. Tulee sun takoas! Orta vittu. Noniin! Plan B, oi, meni vikuis. Kyllä. Perse! Oi vittu, se on sit ihan sama ammuks mä sitä tolva jäi. Mä yritän pitää niin perkeleen ädei vähän vitus siellä. Paitsi et muut loppuis panokset, hyvä. Noin, ahaa. Fuck, asaisikä! Ano, mä menen. Oi vittu! Ai. Mun täytyy ladata, se on vähän huono hetki. Voi vittu, ladataan! Aaaa, saatana kusipää! Hei, mä osuin sitä naamaa! Se ei tykänny siit! Nice. Mulla ei oo ivääri kyhyjä. Oi jumala, ota juoksen nyt saatanaa simpanssio. Missä vitussa se nyt on? Mä ammun tohon tynnyriin sit, jos se tulee liian lähellä. Oi jumalauta, mä joudun tulee lähemmäksi, kun toi satana vittu pääsee vieressä, ei ymmärrä kuolla. Oi vittu. Ei se nousi vieläkin vai? Ai hyvä! Mä lataan just parhaillaan. Oi vittu, eikö se mukaan
Noni. Joko nyt kuoli? Jumalauta. Se oli vähän sik... Ihan vähän sitkonä. Mut hei, se meni ekalla yrittämällä. Mä oon vähän ylpeä. Mä en sikkiä milläkään menee online multiplayerissa. Se sun infoki vai... Vaaki se meni molemmilta se infoki. Mä sanoisin, että tää tulee olla ihan täyt kura. Ai nyt mä se... muistan tää, voi vittu. Älkää se molkkari pyörä. Oi jumalauta, vittu tää on ihan paskaa. Quick time event, koska ne on hauskoja. Mä oon nähnyt tämä cinematicin meinaas varmaan 5 miljoonaa kertaa. Oh my god. Mein Gott. Sergeant Crispy. Did you order regular recipe or extra crispy? Smoking. Okei. Okay. Cute. Tuli vitsi vähän ylikäytetty. Voi vittu, mä mietin myöhemmin. Tässä mahtaa mut vaatii, mitä nappii. Se on vielä hyvä, kun se sanoo mulle toi... Se sanoo mulle Xboxin promptkeja ja mulla on pleikkari ohjaa. Mun mielestä tosa olisi pitänyt tuli jo... Eikö se kessikään nekkipelissä? En mä tiedä, kyllä se on sit ink. Vai mikä vikki? No, ampu Aane. Kyllä se olisi pikäni jo tuolla. Joo. Niinkä ei varmaan tuu, aika pingika ei nekki touhuis. Mä muistasin, että me jouduttiin tekemään tää helvetin moneen kertaan. Kun sit meillä tuli se, että me vissiin skipattiin tämä. Kun ei sit tullu yksinkertaisesti niinku yhtään mitään. Ei osaa muistaa. Siikon joku ne kovi omalla aika pelakku. Monka ahan vuoksi voi lakkaa alusta. Mä rupesin just miettimään, että tää peli mikä on kauhean vanha ollu, kun sitä pelattiin. Ei ja käy julasko, asko vaan kysi. On sit kotvane. Vierähtänyt. Man, am I glad to see you guys. Delta Team Captain Stone, Chris Redfield. Niin. Tän takia siinä oli Askohan 9 ja Askohan 15. Mä olekaan Askohan 15 oli se ikään kuin kuli skiimiä, mutta en tiedä. Shiva became little sister of the team. Now Shiva, you must continue your search for Irvin. According to the data we retrieved from the hard drive. Edelleen vaan pitää olla Irvinia eksimässä. Joo. Who is Irvin? Ketä ei kerro. We'll follow after taking care of business here. Mä voisin polkkaa kupaa. Joo. Mä oon lautamäen. Satana. Ihan jumalaton hiki taas. Jill. Chris. Are you alright? This picture, it's... Forget it. It's nothing. Let's move out. Sheva Alelaari ja Jilli ystävänpäivä. Oh jes, me päästiin tähän. Huhhuh. Hohoh.